Ota mun lepinen fokka, kun mä katon tuohon ruuhun. Hyvä yleisö, tämä on Hajuton ja Mauton show. Ei oo ku William Telli. Aloitetaanko tolla? Ai sä aloitit jo? William Telli. Mä käännyn, mä leikin. Tällä vaan karkkirasiolla ja toinen kattelee jo kameraa. Okei, sillä ihan mennään. Ihan sama. Kommenttikenttä. William Telli vai Bonanza, en mä tiedä. I-Tapsa. Ipsa. I-Tapsa, puhelinhuolto. Haasto meidät. Phone challenge. Mikä on phone challenge? Vanaan tarrateka. Tää on tosi paksu teippi tänne. Tää on tosi paksu. Tää on kunnon muovi. Tää kun laitat tölki, niin se kaatuu. Täällä on. Mikä on phone challenge? Phone challenge. Me saatiin meidän haasteita. Täällä on lapullinen haasteita. Joo, oikein virallisia. Täällä on virallisia. Ah niin, mä saan nähdä. Okei. Et saa nähdä. Mä sain nää. Mut ekaks me laitetaan uudet suojakuoret. Käykö nää meille molemmille? Nää käy meille molemmille. I plus 7. Kyllä. Se käy sulle että mulla. Nonni. Nyt se soi pääsoittaa. Mulla hajoi susta kuoret. Hyvä. Miks te aina heittelette asiat siellä? Koska me voidaan. Tää on kiva. Jota väärä jäi käteen. Joku jäi käteen. Eikä, tässä on tällainen ärsyttävä laturiläpsytkä. Onko? Oikein, mä en pidä näistä. Mä en tiedä miksi, mutta mä en vaan pidä näistä. Siis näytä kameralla, mikä laturiläpsytkä. Täällä on laturiläpsytkä täällä näin. No, pois siitä. Mutta tässä oli ehkä jujuna se, että näkee, että millaiset puhelimet meillä on. Siksi on tämmöiset läpinäkyvät. Huomatkaa, me ei saatu näitä puhelimia I-Tapsalta. I-Tapsa saa soitella. Saa soitella, mutta mulla on... Kelpais. Mulla on 8 plus se Aatulla ja se 7, mutta mulla on Aatulla on pinkki. Meikä meni ihan blackille. Mulla on pinkki niinku total man power. Mm, yeah. Mm-hmm, purkka ja Powerpuff Girls. Wrong. Noniin, haasteita. Puhelin challenge. Ekana 10. vastaamaton puhelu. Vastaamaton? Mistä mä löydän, mitä mä oon vastannut, mitä mä en oo vastannut? Äskeiset. Ei vastattu. Tää tulee aika pahoja. Täällä joo. Mulla on vaan 6 vastannut. Mistä se on? Miettikää. Miksi se näytä enempää? YKK4V68. Mitä? Tässä on 10. on Sami Järven sivu, eli Jerryn faija. Pikku Jerryn faija. Mulla on joku mainosnumero ja se on 6, koska mulla ei ole 10. Muuten tosta tuli mieleen, että joskus pilapuheluita. Mikä on sun siistein... Tai kautta... Mä otan pikku ajan tohon noin. Oikeesti, nyt kun ollaan puhelimella ja pilapuhelu äärellä, niin lähettäkää te teidän ystävien puhelinnumeroita, ystävien, joiden te tiedätte katsovan meidän showta. Koska tuntemattomille soitteleminen pilapuhelu, se ei ole vaan niinku cool. Mutta tää oli... Joo, se on hyvä. Laittakaa niitä meille sähköpostiin tai Snapissa. Snappi meille molemmille. Snappi-tagit lukee tässä näin koko ajan. Sitten sun siistein tai oudoin appi. Siistein tai oudoin appi? Sovitaanko, että sä saat aina sanoa eka, niin mä okay. Sitten... Okei, okay, naiset ensin. Koska mä luen täältä. Siis itse asiassa mä mainostan vähän, tää ei ole mitenkään maksettua, mutta Palu. Ai, P-A-L-U. Sä vedit Palu. Tää kalenteri-appi, sä voit käsin kirjoittaa tähän näin. Nimenomaan, tossa näkyy kalenteri, blip, sä avaat sen ja sä kirjoitat sormi. Siis mä oon kaveri, joka tarvii nimenomaan sen, että mä kirjoitan ikään kuin oikeaan kalenteriin. Se jotenkin mulla pysyy selko paremmin. Palu. Mä kompaatu, koska mä oon käyttänyt Palu kanssa, kun äijä sanoi siitä. No. Se on hyvä. Mutta eikö toi hyvä? Mutta ota se on silti joku toinen. No hei. Mutta toi on tosi kätevä. Ei se vedä mitään vertoja mun. Ootas mä laitan tosta. Toi jo. Älä nyt tällä saa aina tilaa motorilla yöllä. Police light. Näyttökirja, joo, näyttökirkkaaksi vaan. Elikkä näin. Ja sit sä paat vaan haisee. Ja sit vaan auksi kiinni siihen ja ikkunat aukeaa. Muuta volat täysin. Onko tätä oikeesti niin ainut näköinen, kun sä paat sen niinku tän? Tietää! Seta tulee, mutta tää on siisti. Tätä kannattaa kokeilla. Sitten kun sä paat vielä auton Bluetoothen, niin se kuuluu, että se ikkuna tää on... Mitä juhlaa sieltä tulee? Kuka tää on? Eikä... Seta. Voi hitto raipe, taas mä sanoin oikeesti. Me ajetaan 90-80 alueen. Sitten, Aatu, näytä. Safari auki.
Safari auki. Safari. Mä toivon, että siellä ei ole jynkkyy. Jynkkyy! Sanakirja.org. Delinquency. Delinquency. Mä oon just googlettanut, että mikä on delinquency. Please on jynkky, please on jynkky. Älä on jynkky, älä on jynkky. Oh, huh. Helsingin Sanomat. Hei, siinä on sarjakuva, luetaan se. Sarjakuva. Ota sä tää jätkä ja mä otan tän oikean puoleensa. Okei. Okay. Musta tuntuu, että tänä viikonloppuna on hyvä meininki. Mun sielu säteilee semmoista valoa. Huomaako sen? Ei. En mä tiedä, näkyykö se ulospäin. Ehkä se näy. Hymyilenkö mä? Et. Enkö? Erittäin positiivinen lataus jotenkin nyt kerta kaikkiaan. Tanssinko mä? Sä jotenkin täriset. Aika jännä. No mut ehkä tää on tämmönen prosessi. Ehkä. Jee. Punchline on kyllä mulla vähän sama kuin että jee. Mä no, mutta siis oikeesti muista siis miksi mulla on tämmönen auki, mutta onneksi on synkkä. Seuraavaksi. Hei. Saanko mä ehdottaa yhden lisää tähän? No. Pistä toi tosta ja yksityinen näkymä ja katsotaan mitä siellä on. Siis mikä? Tämä? Sieltä, sä et osais käyttää yksityistä. Selatko sä oikeesti jynkkyä silleen, että sä et yksityisellä sitä käy läpi? En, niin mä vedän sä ihan. Sä niinku out in the open. Au, koska ei mulla yksityinen. Kato, näytä yksityinen. Mä sä haastoit mut. Ei mulla on mitään. Yksi, joo. Totta kaihan mä siivoon jälkeen jäädä kulta emme katso. Mitä teillä on eroa? Pitääköhän jynkky piippaa tolle oikeana sanan? Ei, mä piippaan silti. Ne tietää, jotka tietää, mitä on jynkkyä. 12-vuotiaat on vaan näin. Mitä on jynkky? No. Mikä tää on tää yksityistila? No siitä ei jää mitään näkyviin mihinkään. Okay. Kannattaa oppia. Kahdeksas Facebook-keskustelu. Eli Messengeri. Facebook. Oikeasti se on varmaan jokin vuoden taakse. En mä käytä Facebookin Messengeri. Täällä on muuten yksi lukematon viesti. Eikö se olikin Oona? 1, 2, 3, 4, 5. Monesko se oli? 8. Monesko? 8. 8. YKK4VQC. Mulla on hyvä ystäväni Salmisen Atte. Mulla on Anna, jolle me ollaan tehty tatskaa. Se on pistänyt täällä viestiä. Okei. Okay. Ei oo mitään. Aika boring. Boring. Okei. Okay. Hei. Koska mä oon vähän just tällainen näin. Mä oon tosi laiska katsoa mun puhelin. Siis mä en viihdy puhelimen kanssa. Niin täällä on nyt, siis just sitä, että esimerkiksi mä käyn WhatsAppista katsoa ne, mitkä on oikeasti just sillä hetkellä polttavia juttuja, mutta muuten mä aina katson mun viesti tilalle joskus kun aikaa. Ja täällä on nyt, että when you don't get a text back when you see them posting on social media. Mä saan aika paljon tällaista, kun mä oon nähnyt, että sä oot snapissa, sulla on ollut puhelin kädessä, miksi sä oot vastannut viestiin? Käykö sulla tällaista? Ei. Vai luot sä oikeesti aina viestit sisään mukaan, kun ne tulee? Kyllä, mulla pamahtaa. Missä laitetaan taskuun? Niin, laitetaan taskuun, koska viimeisin YouTube-video. Plisällä on meidän oma video. Aatu. Niin kuin tosi narsistista siis muuten. Siis toi se on tosi narsistista. Mistä se muuten näkee? Sä paat siihen hakuun. Vai hakuun? Meidän oma. Oh mamma mia. Plis sanoo Aatu, ei. Et sä on noin narsisti. Mut mä en kattonut sitä viimeksi. Oikeasti. Mä vaan katoin, että mikä on meidän tilanne. Mulla ei se ollut. Mut siellä on... Sita ASMR. Kuka on Sita? Jotain näitä ASMR-videoita. Mut yes. Me tehdään muuten oikeesti joku ASMR-video. Tehdään. Joo, koska mä oon nyt kattonut tätä sitä ASMR-videoa. Mä sanoin Jontulle, että ois siisti, mä tiedän yhden ASMR-tyypin. Suomalaisen muidun. Next. Okei. Okei, auki olevat sovellukset. Mulla ei ole kyllä ihan hirveästi. YouTube, Messengeri, Safari, Poliisilait, Palu, WhatsApp, puhelin, Snapchat, kuvat, Instagram, Facebook, Laskin, Gmail, Chrome, kamera, muistiinpanot, Yahoo, Fantasy, NHL, AliExpress, Google Maps, Spotify, tunnusluvut, Nordea Wallet, mobiilipankki, Outlook, Pizza Online, Rick Rammer, Movie Scout, Viaplay, kello, viestit. Ihmiset poli puhelin ihan jumissa. No siihen meidän aika sitten menikin. Katsotaan, onko mitään normaalista poikkeavaa täällä näin. Saanko nopeutettu? Mulla on vaan kaikki joutavat somet täällä näin. Boring. No sitten. Oh, mamma mia. Viides WhatsApp-keskustelu. Please, älä ole. Se on yksi meidän WhatsApp-ryhmä. 1, 2, 3, 4, mun oma WhatsApp-ryhmäni. Joo, meillä on itse asiassa, me ollaan lähdössä reissuun, niin meillä on tämmöinen reissuryhmä. No niin, on kyllä kuvaakin sen näköinen. Mä näytän nyt kaukaa teille, koska... Itse asiassa mä katson muuten, onko tää tullut jo tässä kohtaa tää jakso ulos? Ei oo tullut. Okei, tää on vielä yllätyksenä, mutta viimeisin video, mitä tänne on postattu tää mun ryhmääni, on tämä.
kopissa. Ja tässä on meidän poikien reissukuva. Täältä poikien ryhmiä. No niin, se oli äiti. Puhelimet pitää olla äänettömänä, no, kun tehdään show. No ne on, mutta se on auki. Katso, night mode. No niin, sitten. Se oli äiti, terkkuja. Ei se kato meidän showta. Sen mielestä tää on seksistä. Poistetuissa kuvissa kolmas. Miten mä... Please, älä oo dick pic. Älä oo... Miten mä näen poistetut kuvat? Aatu. Mulla on aika tossa... Hei, täällä on yksi dick pic. Kato. Mä en näytä teille, mutta mä näytän sulle. Kato. Katan nenä. Ja mä sanoin, että oikeesti näyttää ihan Bell Endiltä. Ihan siis sulla on oikeesti päältä. Näin. Ja kato, mä editoin sitä. Voihan ton näyttää sieni. Sieni. Ei okei. Okay. Tehdään tälleen. Mitä mä poistettu? Ei se näyttäisi näin. No joka tapauksessa. Mut kolmas poistettu. Äskettäin poistettu. Tää on video. No. Vastaus. Onko te sillä äskettäin poistettu? Joo. Se on siinä. Minä en my paddy. Tiedätkö sä, kuka toi on? Rick Ross. Rick Ross. Hyvät naiset ja herrat. Rick Ross. Kuka toi? Se on Connor McDavid, se on Edmonton Oilersin kapteeni. Cool. Mä oon poistunut sen. No bro, fistaa ihan vaan, koska musta tuntuu, että se on tärkeä juttu. On. Mennäänkö eteenpäin? Mennään. Poistettuista viimeisin puhelu. Sulla oli äiti. Sehän viimeisin puhelu? Niin. Ei vastatuista. Kaikki. Sulla oli äiti. No se oli äiti just äsken. Mulla on kummilapsen äiti. Äidit vaan soittelee. Äidit soittelee. Silloin oli kauppareissu maille kyytiä kai. Kameran rullan ekana kuvana. Ekana kuvana. Eli viimeisin kuva. Viimeisin, mikä sä oot kamerasta ottanut. Siis kameralla ottanut kuva. Joo. Kameran rulla. Tää oli just video sulle. Tässä on minä ja Oona, kun Jonttu sanoi, että me ollaan kuksimassa, kun meillä kestää tosi paljon. Oona on meidän assistentti. Mä sanoin, että eikö kun me kahvitellaan täällä. Tyylikeskus, se käveli tänne näin, ja nyt silloin kun addun paino. Oho, nyt ruma sanomaan joudun piippaan. Mulla on Billebein on pipo. Billebein on pipo. Kävi ostaa reissu. Hei, pitäisikö meidän tähän väliin ihan vaan, koska kamerarulla viides. Kello näyttää sen verran, että otetaanko viimeinen ja sen jälkeen. Okei. Viides video. Oudoin nimikon. Viides video, ota tosta vika. Viides video kameran rullassa. Ei, tää on hyvä. Mulla on kans hyvä. Tää on joku meidän seuraaja, mä en muista kuka tän lähetti, saa shoutouttaa. Niin oli leikannut tän näin. Näkyskö? Se voi voida editoida se siihen. Hei, me editoidaan se siihen. Joo. Ja täältä tulee. Maatuhan siis meni hakee pitsoja ton näköisenä. Nauru pitsakuskikin äijälle. Pala ne tohon ruutuun pyöriin. Miten nää on? Tää oli hyvä. Tää oli kanssa. Mut hei. Mutta tähän väliin hei, meidän oikeesti pitää keksiä näille jotakin. Me saatiin Iitapsalta ihan sikana karkkia. Onks sitä, eikun se logo on siellä sisäpuolella? Everybody! Äijä! Mä haluan saada ainakin ihan pitää. Montako karkkiaskia saat suuhun samaan aikaan? Yksi! Ei kun avaa ne! Joo. Okei, hei. Mä väitän, pitäisikö sä laittaa joku veto? Mut mä väitän, että mä saan ainakin 5. Mä saan ainakin 5. Enemmän sinne menee. 6. Mä tyhjennän tän. 6. Jos sun tavoite on 6, niin mä uskon, että no itse asiassa se on kyllä aika lähellä varmaan totuutta. 1. Tää on muuten ihan tosi järjestävän kuulosta noille. Ei se haittaa. 2. Mä sekoisin laskuus, mutta musta tuntuu, että täällä 3. 3. Älä rupee kusettaa. 4. Ei näin, oikeesti näin ei käy kusettaa, näin ei käy kakattaa näin. 6. Mä saan 6. 4, no pas. Nyt siellä on 5. Eikö? Mä saan. Ja tää on nyt 6. No niin, kokeillaan. Tää on 8. 8. No nythän me ei tiedä. No nyt kumpi pitää laittaa. 6, 7, joo. Mulla on 1 enemmän kuin sulla. 1 enemmän? Joo. Okei. Okay. Paljon sulla on? No mitä sulla oli? Mulla oli 6. 8. Ai mulla on 6 vaan? Joo. Saako purra? Saa purra. Saa purra, mutta ei nielosta. Puh.
Ei ole vielä kaikki. Sillä lause on tyhjäksi. Mietti kolmansien maiden lapsia. Miksi on mennyt lehtinä? Niin jäski. Äijä voitti. Onhan. Tää on vasta kuusi, suuri enemmän. Mä saan nää kuusi. Ei mä. Kuusi. En mä ota enempää. Mä saan niitä enää alas. Ihaha. Mihin toi hyvää? Siitä osaa. Tilakkaa kanava. Ihaha. Sano säkin jotain. Ihaha. Ihaha. Ihaha.